Niin, hyvää päivää vaan kaikille. Olen Maija Sokia-Hulmanen ja olen tosiaan tuolta Tampereen yliopistosta filosofian maisteriksi ja yhteiskuntatieteiden maisteriksi valmistunut viime keväänä. Ja tällä hetkellä ehkä tituleeraisin itseäni tämmöisenä vapaana tutkijana. Jatko-opintoja kyllä havittelen kovasti ja näin. Ja se ei ole vielä tämän hetken niin kuin toteuma. Siinä näette ensimmäisellä slaidilla, että on esitelmän aiheen, eli totuuden etsijät kosmista tietoisuutta tavoittamassa, alaotsakkeena Henri Bergsonin intuitiokäsitys ja sen suhde Walter Hanegraaffin esoteeriseen lähestymistapaan. Ja semmoinen esitelmän aihe. No, kuten tässä edeltävätkin ovat esitelleet, niin tänään tosiaan esoteria-aiheena ja nyt Hanegraaffia lainatakseni, niin esoteria on tämmöinen poissuljettu toinen, eli excluded other, joka usein tuolla akateemisessa keskustelussa sivuutetaan hyvin helposti. Ja se on vähän ehkä semmoinen niin kuin epämukavakin näkökulma, ikään kuin mihin ei haluta koskea liikaa. Ja tästä myös ehkä omaa kokemustakin on, silloin kun on siellä akateemisessa maailmassa kuitenkin ollut. No. Siinä sitten hieman referenssiä, mitä olen tähän asti tehnyt. Eli olen ollut tuolla viime syksynä Nordil 2022 konferenssissa. Se oli semmoinen pohjoismaisten niin kuin, yliopisto-opiskelijoiden, siis filosofian opiskelijoiden yhteinen niin kuin konferenssi. Ja siellä Bergsonia sitten esittelin. Ja nyt tänä keväänä oli myöskin täällä samassa paikassa eri salissa kylläkin, niin oli Luonnonfilosofian seuran järjestämätön esitelmätilaisuus. Niin siellä sitten myöskin Bergsonia esittelin ja se löytyy tuolta Luonnonfilosofian seuran sivuilta tuo linkki sitten tuonne katsomaan, jos aihe kiinnostaa. Esitys etenee tänään siihen tapaan, että ensin tosiaan johdatetaan tietenkin aiheeseen, sitten esitän tämmöisen niin kuin pääteesin, että vähän niin kuin näkökulma, mistä tämä mun ajatus tähän esitykseen on ponnistanut. Ja tuossa edellinen esitelmöitsijä puhui Platonista ja se kivasti tähän munkin aiheeseen tänään sitten alusti. Eli johdataan ideoiden maailman kautta sitten tähän Hanegraaffiin ja Bergsoniin. Toinen osio käsittelee Henri Bergsonin uutta metafysiikkaa ja sitten hänen näitä filosofisia perusajatuksiaan, muun muassa intuitiota ja älykkyyttä, jotka on nämä ehkä tunnetuimmat hänen käyttämät terminologiat. Kakkososiossa sitten myöskin pureudutaan vähän tuon Bergsonin todellisuuskäsitykseen. Hänelle se on myös jatkuvaa muutosta ja evolutiivista prosessia. Mutta Bergson osuus jää sillä tavalla hieman lyhyemmäksi tällä erää, mutta on tosiaan aikaisemminkin esitelmöin hänestä. Eli tänään on nyt pääpaino tällä Hanegraaffin hermeettisellä maailmankuvalla. Oli itselleni vähän niin kuin uudempi tuttavuus ja todella mielenkiintoinen tutustua tässä esoteriakentässä. Kolmososio on sitten tavallaan painavinta asiaa monellakin tapaa, eli siellä sitten keskeisiä käsitteitä esittelen ja sitten myöskin tämän hermeettisen maailmankuvan lisäksi tämmöisen 12 pimeyden lähdettä ja 10 valon lähdettä. Siellä on tuo 3B-osio. Sen merkitys selviää sitten siinä kolmososiossa, mitä hän sitä tarkoittaa. Nelososiossa sitten tehdään vähän vertailevaa analyysiä Hanegraaffin ja Bergsonin ajattelun välillä ja viitososiossa sitten ollaankin jo johtopäätöksissä ja sitten tiivistelen keskeisiä havaintoja ja löydöksiä. Ja sitten tämän jälkeen voittekin sitten kysyä, jos tulee kysyttävää esitelmän Annista ja tuon johtopäätösosion jälkeen. No niin, pääteesinä ei enempää eikä vähempää ikuisten totuuksien löytämisen mahdollisuus. Yleinen väittämähän on perinteisesti filosofiassa se, että
me ei voitaisi koskaan tavoittaa perimmäisiä totuuksia. Ja haluan tässä esitelmässäni kyseenalaistaa, etteikö tämä olisi mahdollista. Esitän tässä, että tällainen yleinen väite perustuu siihen, että akateeminen filosofia turvautuu hyvin paljon tähän tavallaan älylliseen spekulaatioon, joka ei voi tavoittaa sellaisenaan näitä lopullisia totuuksia niin kauan kuin se ei hyväksy keskustelun piiriin tätä poissuljettua toista, jota tänäänkin käsitellään. Kuten tulette huomaamaan esitelmän kuluessa, niin tätä sitten tulen täsmentämään, mistä tämä ajatus kumpuaa. Mutta näin lyhyesti, niin äly spekuloi ja luo abstrakteja käsitteitä, mutta sitten tosiaan tarvitaan jotain uudenlaisempaa näkökulmaa, jotta voitaisiin tavoittaa todellisuuden takana olevaa luonnetta. Että jos palataan vaikka ihan semanttisesti tuonne, mitä nyt metafysiikka niin kun alun perin tarkoittaa, niin sehän on metafysiikka eli näkyväisen takana. Eli koitetaan tavoittaa jotain näkyväisen takana olevaa. Samalla lailla filosofia alun perin tarkoittaa viisauden rakastumista. Eli esitän tässä, että se viisaus on ikään kuin siellä näkyväisen takana ja uudenlaista näkökulmaa tarvitaan, jotta tällaista näin suurellista niin voidaan lähteä edes tavoittelemaan. Metafysiikka ja epistemologia filosofisessa mielessä mielenkiintoisella tavalla tulevat tässä niin kuin yhteen. Eli sekä Bergsonilla että Hanegraaffilla. Eli vaikka Hanegraaff on uskonnonhistoriaitsija ja okkultismia ja mystiikkaa tutkinut, niin kuitenkin sieltä löytyy ne samoja elementtejä. Puhutaan ikään kuin samoista asioista, mutta eri termeillä. Seuraavaksi sitten siirrytään esimerkkien maailmaan, tarkemmin sanottuna ideoiden maailmaan. Eli Platonin luolavertaukseen. Käydään ikään kuin johdantoon hyvin. Eli useinhan esimerkit toimii tämmöisenä parhaina havainnollistajina. Ja tässä on nyt tämä Platonin luolavertaus sitten meillä esimerkkinä. Eli kaikki varmaan olette tämän, tai uskoisin näin, että kaikki sen tuntee tämän allegorian, eli Platonin valtiossa on alun perin esitetty. Eli lyhyesti kerrottuna, niin tässä on kyseessä vertaus, jossa 3 vankia elää luolassa syntymästään lähtien, ja he ovat tottuneet pitämään todellisuutenaan luolan seinille heijastuvia varjoja. Yksi vangeista pääsee kuitenkin lopulta vapaaksi ja lähtee sitten tutkimaan maailmaa siellä luolan ulkopuolella. Tämän kokemuksen jälkeen hän palaa ystäviensä luo ja yrittää saada heitäkin näkemään auringon valaiseman todellisuuden siellä luolan ulkopuolella, mutta valitettavasti nämä hänen ystävänsä ovat vähän eri mieltä, eivätkä halua irrottautua sieltä varjoista, eli vastustavat tätä koko ajatusta. Nyt sitten kun lähdetään pureutumaan paremmin tähän allegoriaan, mitä hän tällä niin kuin tarkoitti, eli miten se liittyy tämän päivän aiheeseen, niin voidaan ymmärtää, että Platon tarkoitti siis aurinkoa symboloimaan tätä hyvää muotoa tai hyvää ideaa. Ja se auringon funktio tässä vertauksessa on myös se, että se valaisee sen ideoiden maailman ja samalla se valaisee myös järjen. Platonin ajatuksissa aurinko paljastaa ihmiselle muotojen maailman, kun taas näkyvä maailma näyttäytyy instituutioiden ja auktoriteettien kautta, jotka ohjaavat ihmisten käsityksiä maailmasta. Nyt vielä lisää, kun pohditaan tätä vertausta, niin esitän ajatuksen, että kyse on siitä, että näemmekö totuuden, joka on hyvyys ja valo, kuten tulemme tässä esityksessä huomaamaan, mitä esimerkiksi Hanegraaff puhuu totuudesta, vai pidämmekö ensisijaisena niitä luolan varjoja, jotka heijastuvat sinne seinille. No, tämä vertaus antaa meille tilaisuuden reflektoida, mitä todella pidämme tärkeänä. Näemmekö metsän puilta vai puut metsältä? Eli näemmekö ensisijaisesti varjot luolan seinällä vai ideoiden maailman, jota aurinko valaisee?
Toisin sanoen se haastaa meidät pohtimaan, näemmekö totuuden vai jäämmekö kiinni varjoihin ja illuusioihin. No niin, sitten siirrytään Bergsoniin, eli Henry Bergsoniin. Eli Bergson eli tuolla vuonna 1859 syntyi ja 1941 aikana Ranskassa, ja häntä on pidetty tämmöisenä elämänfilosofian ja uuden metafysiikan airueena. Bergsonista kirjoittelin tuon lopputyönikin tuossa keväällä, ja nämä on tämmöisiä tavallaan tiivistyksiä, mitä on sitten hänen tuotannostaan ja sitten kerännyt. Eli tärkeimmistä teoksista voitaisiin sanoa, että Creative Evolution, Introduction to Metaphysics, Matter and Memory, ja ainakin nämä 3 ovat hänen tunnetuimpia teoksiaan. Ja Time and Free Will, ja aika ja vapaa tahto. No, mistä sitten Bergson ikään kuin lähti muodostamaan tätä uutta metafysiikkaansa, niin hänen mukaansa silloinen metafysiikka ei kyennyt tavoittamaan olevaisen luonnetta sellaisena kuin se todella oli, vaan se jäi tällaiselle niin kuin abstraktille ja turhankin epäselvälle tasolle, että tavallaan epätarkalle ja myöskin epätyydyttävälle tasolle. Ja tähän haasteeseen hän pyrki vastaamaan tällä omalla filosofiallaan ja sitten loi uuden käsitteistön, niin sanotusti maailmanluonteen todellista virtaavuutta tavoittelevan filosofiansa. Eli hänen mukaansa todellisuus on tämmöinen ikään kuin jatkuva virta ja evolutiivinen prosessi, joka ei koskaan ikään kuin pysähdy tai pysy samanlaisena. Ja miksi hän sitten, mitä hän niin kuin ajatteli sitten tavallaan sen aikaisesta niin kuin aiemmasta filosofian annista oli se, että metafysiikka suuntautui maailmaan aivan kuin se olisi ollut tämmöinen pelkkä havaitsemisen kohde, eli tämmöinen objekti. Mutta näin ei sitten Bergsonin mukaan alkuunkaan kuitenkaan ollut, vaan tosiaan se todellisuus on tätä virtaavaa muutosta. Havainnollista on myös se, että tosiaan Bergsonin filosofia kuuluu tämmöinen dualismi, joka ponnistaa kohti monistista maailmankuvaa. Eli hänellä on tunnettuja tämmöisiä dikotomioita, joiden kautta hän sitten vertailee ikään kuin todellisuuskäsitystä ja miten tietoa voidaan saada maailmasta. Eli tässä tosiaan vertaillaan ontologisia perusteita ja sitten taas epistemologiaa. No, ehkä tunnetuin tämmöinen dikotomia on intuitio tai vaisto kautta äly. Eli Bergsonin mukaan intuitiivinen tieto on tämmöistä syvempää ja korkeampaa tietoisuutta verrattuna analyyttiseen ja abstraktiin ajatteluun. Hänen mukaansa se mahdollistaa tällaisen suoran ja syvällisemmän ymmärryksen todellisuuden dynaamisesta ja muuttuvasta luonteesta. Intuitiivinen tieto perustuu suoraan kokemukseen, eli se on tämmöistä subjektiivista, ei pelkästään abstrakteihin käsitteisiin tai muulla tavalla ajattelun rajoituksiin, miten hän niitä sitten ajatteli. Ja tämä tämmöinen niin kuin dikotomia on tavallaan häntä sitten, tai hän loi sen, jotta me ymmärrettäisiin ikään kuin tämä aika ja elämä tälleen kokonaisvaltaisemmin, eli holistisemmin. No seuraavaksi voisin sitten selittää tuon kestotila, koska se on oikeastaan liittyy tuohon intuitio- ja älyjaotteluun, eli Bergsonille todellinen aika on kestoa, ja sitä ei voida hänen mukaansa tilallistaa ajan hetkiin, koska tämä on taas sitä mielen luomaa ikään kuin illuusiota siitä, miten asia oikeasti on, eli että elämä on sitä jatkuvaa virtaa. Ja myöskin kesto on se ikään kuin se minimivaatimus hänen mukaansa, jotta sitä intuitiivista ajattelua voi ylipäätään käyttää. Itse kuvaisin tätä kestoa tietyllä tavalla tämmöisenä, jos nykykielellä ajattelee, niin se on tämmöinen flow-tila, eli aika, jossa
aika, jossa ikään kuin se ajan taju häviää, eli se on sellaista jatkuvaa, eli se joko suurenee tai pienenee, mutta sitä ei mitata kellolla, kellon osoittamalla ajalla. Tärkeä tämmöinen jaottelu on myös muisti ja aine, eli Bergsonilla on tämmöinen samaniminen kirja, Matter and Memory englanniksi, ja tässä hän ikään kuin pureutuu tähän karteesiolaiseen mieli-aine-problematiikkaan, ja hänen mukaansa nämä kaksi entiteettiä tai substanssia eivät ole erillisiä kokonaisuuksia, vaan tiiviissä ja dynaamisessa vuorovaikutuksessa keskenään. Seuraava tämmöinen tärkeä jaottelu on jatkuva ja kokonainen. Tämä liittyy taas tähän todellisuuden luonteeseen, eli todellisuus on tämä jatkuva ja ei suinkaan kakkonainen, jollaiseksi äly sen ikään kuin määrittelee. Eli älyn tapa suuntautua maailmaan on tämmöinen pilkkova ja ikään kuin tilallistava, eli se liittyy sitten tähänkin osioon. Ja viimeinen, jonka tästä otan nyt esiin, niin sitten on laadullisuus ja määrällisyys. Ja laadullisuus on Bergsonille tämmöistä niin kuin korkeamman tason ikään kuin tai korkeammalla prioriteettiasteella, eli se on tämmöistä luonteeltaan subjektiivista, erityistä ja kokemukseen perustuvaa, ja määrällisyys taas objektiivisuuteen perustuvaa mittaamista. Ja tuosta voitte varmaan jo havainnoidakin, että laadullisuus siis liittyy intuition käyttöön Bergsonin mukaan, ja määrällisyys taas siihen, miten äly operoi ja miten älyn kautta saadaan tietoa maailmasta. Sitten vielä lisäksi voisin Bergsonista sanoa sen verran, että hän kehitti tämän erityisen filosofiseen käyttöön soveltuvan intuition, eli tänne tieteelliseen käyttöön, ja priorisoi sen ikään kuin tämmöisenä korkeampana tietoisuuden tai korkeampana tapana saada tietoa maailmasta ja suhtautua tieteeseen. Bergson käytti paljon tämmöisiä esimerkkejä havainnollistaakseen ajatteluaan. Eli tässä nyt on esimerkkinä Zenonin-Noalin-paradoksi ja sitten tämmöinen elokuvateatteri-esimerkki. Eli ensimmäisenä voisin tuon Zenonin-Nuoli-paradoksin, miten se liittyy aiheeseen, niin Bergson väitti, että jos liikkuva nuoli on aina jossakin paikassa tiettynä aikana, se ei voi koskaan liikkua, koska sillä on aina siis jokin paikka, jossa se on, esimerkiksi T1, T2, T3, T4 ja niin edespäin. Ja tämä esimerkki havainnollistaa älyn staattista luonnetta, joka estää sitä ymmärtämästä tätä liikkeen todellista virtaavuutta. Elokuvaesimerkki taas, hän esitti sen tässä Creative Evolution-teoksessaan. Eli tässä Bergson vertasi älyllistä tajuntaa elokuvanäytöksen katselemiseen, jossa yksittäiset kuvat näyttävät liikkuvan saumattomasti, vaikka ne ovat itse asiassa erillisiä kuvia. Ja hän väittikin, että äly hahmottaa ajan samalla tavalla paloitellen sen tällaisiin diskreetteihin osiin eli hetkiin, kun taas intuitio tavoittaa ajan virtaavuuden ja keston tämmöisenä kokonaisuutena. No niin, sitten siirrytäänkin jo Hanegraaffin pariin. Eli Hanegraaf edustaa tällaista hermeettistä spiritualismia. Ja nyt tässä seuraavalla slaidilla niin näette tämän hermeettisen maailmankuvan, minkä hän hahmotteli tai miten hän ymmärsi, mikä se hermeettinen perinne ikään kuin on. Eli Hanegraafin tämä hermeettinen spiritualismi edustaa tosiaan sellaista näkemystä, joka pyrkii yhdistämään perinteisen hermeneutiikan, platonismin ja spiritualismin käsitteitä. Eli Hanegraaf hyvin paljon niin kuin,
käytti Platonia ikään kuin ajattelunsa taustalla. Piti häntä semmoisena hyvin olennaisena hermeettisen perinteen ikään kuin lähtökohtana. No, mitä hermeettisessä maailmankuvassa sitten sanotaan, niin, tai miten hän sen ymmärsi, niin tässä maailmankuvassa uskotaan sillä tavalla, että kun sielu laskeutuu ihmisen kehoon, se altistuu 12 pimeyden voimalle tai olennolle. Nämä voimat aiheuttavat sielulle vahinkoa ja estävät sen palaamasta tämmöiseen alkuperäiseen puhtaaseen tilaan, mikä on se sielun perimmäinen ikään kuin olemus. Ja Hanegraaff kuvaa tätä lauseella, että once the soul has entered the body, the soul will be corrupted by pain and pleasure. Sellainen lausahdus. Eli todellisuuden perimmäinen luonne on Hanegraaffin mukaan pelkkää puhdasta valoa ja kaikki muu tämmöistä jonkin asteista mielenluomaa, harhaa ja illuusiota. Ja elämän tarkoituksena hänen mukaansa, ymmärryksen mukaan päästä takaisin tähän kosmiseen tietoisuuteen, mikä on sitten se sielun ikään kuin se alkuperäinen tila. No nyt mennään sitten tähän kuvaan ja vähän, että analysoidaan mitä tässä on. Eli hän korostaa hermeettisen spiritualismin perustuvan uskoon tällaista 10 valonlähteestä, jotka näkyvät tuossa seuraavalla dialla. Kuva, jossa sisäkehällä näkyy 7 planeettaa, symboloi näitä 7 valonlähdettä, jotka tiedostamme alemmalla tietoisuuden tasollamme. Ulkokehällä, eli tuolla niin kuin, kosmisessa sfäärissä, niin siellä on taas paikka, johon Hanegraaff viittaa fyysisen kuoleman jälkeisenä paikkana, 8. tasona, paikkana, jonne sielut menevät. Se on siellä sitten kirjattu sanoilla souls of those lights. Tämä ulottuvuus on tämmöinen kosminen, jossa ei ole aikaa eikä paikkaa. 9. taso taas edustaa tällaista, eli tuo isompi tähti tuolla keskellä, niin edustaa tätä tämmöistä todellisuuden valoa, aurinkoa, ja Hanegraaff puhuu, että sanaa nous ja ennead light. 10. taso näistä on nyt yksi lähde, josta kaikki kumpuaa, ja se on sitten merkitty tuolla korkeimmalla, the one, the source. Eli jokin yksi, joka on ikään kuin kaiken luomakunnan lähde. Tämä nous on yhtä kuin, eli tuo 9. taso, on yhtä kuin tämmöinen uskontojen Jumala, joka löytyy ihmisen itsetutkiskelun ja 12 pimeyden voiman ajamisella pois hänestä itsestään. Eli hermeettisen spiritualismin ikään kuin ydin on se, että korostetaan tätä tietoisuuden roolia maailmassa. Eli tuosta 9. tasosta ikään kuin ihmisen tulisi tulla tietoiseksi elämän aikana. Tässä kohtaa voidaan palauttaa mieleen tämä Platonin luova vertaus, joka oli se aurinko, että se ikään kuin kytkeytyy tähän kuvaan myös. No vaikka ajatus tasoista saattaa olla haastava ilman aikaa ja tilaa, niin on kuitenkin olemassa tuo lähde, mitä kutsutaan ensimmäiseksi tai yhdeksi, mikä on tuo 10. taso. Mutta sitten Hanegraaff kuitenkin täsmentää, että tämä tietynlainen lähde on ikään kuin peitetty mysteerillä ja siitä tiedetään hyvin vähän, mutta tiedetään kuitenkin, että se on kaiken alkuperä. No sitten hieman Hanegraaffin ajatuksessa siitä, miten ikään kuin hermeettisen spiritualismin mukaan elämää olisi hyvä elää. Eli Hanegraaffin mukaan elämän tarkoituksena on tuoda hyviä ideoita maailmaan ja edistää julkisia arvoja, kuten hyvyyttä, rakkautta ja kauneutta. Hän on myöskin ottanut esimerkiksi tämän Platonin dialogin ja Diokiman ja Sokrateen välillä edellisessä esittelyssä.
Eli hän pitää tällaisena lähtökohtana, tai miten hän on ymmärtänyt tämän hermettisen spiritualismin ydinajattelun, on se, että ihmiselle kaikista tavallaan se vähimmäisvaatimus on, että elää elämää ikään kuin kunnioittavalla asenteella. Ja hän käyttää tästä sellaista nimitystä kuin eusebeia. Eli se tarkoittaa elämää, joka perustuu kunnioittavaan asenteeseen ja ihmettelyyn luontoa kohtaan. Ja eusebeia tarkoittaa myös sitä, että tällainen ihmisen ei tarvitse olla erityisen uskonnollinen, mutta se, että hän ylipäätään ikään kuin elää tällaisella kunnioittavalla tavalla, niin pelostaa hänet kuoleman jälkeen siinä mielessä, että sielu pääsee ikään kuin etenemään täältä 7 valonlähteen paikasta niin tuonne kosmokseen, missä ei ole aikapaikkaa. Myöhemmin tullaan sitten Hanegraaffin, mennään vähän eteenpäin esitelmässä, niin kerron myöskin siitä, että mikä Hanegraaffin ymmärryksen mukaan on se, miten sielu voi ikään kuin pelastua jo ennen kuolemaa, eli tämän fyysisen elämän aikana. Eli jos nyt jotain vielä summataan sitä hermeettisestä kirjallisuudesta, niin korostetaan elämää, joka on täynnä tämmöistä kunnioitusta ikään kuin luomakuntaa kohtaan. Ja se on niin kuin se ihan perimmäinen lähtökohta. Ja tämä kunnioituksen asenne tulisi sitten ulottua kaikkiin olemassaolon osa-alueisiin. Hanegraaffin ymmärryksen mukaan sielun ydin on tunnehtitaan tämmöisenä valona, jumalallisena ja hengellisenä valona. Noetic-sfäärin saavuttaminen taas merkitsee yhdistymistä tähän sisäiseen valoon. Kaiken paitsi hengellisen valon ovat olevan illuusiota, universaali todellisuus tunnetaan nimellä logos tai jos. Noetic-valo on identtinen yksilön sisäisen valon kanssa ja hermeettinen matka tarkoittaa Hanegraaffin mukaan tämmöistä sisäisen valon tietoiseksi tekemistä ja sen yksilöiden tunnistamista universaalin valon kanssa. Hieman käsitteen määrittelyä tähän kohtaan. Eli tässä onkin näistä osasta ollut jo puhetta, eli mitä on kosminen tietoisuus ja mitä ovat sitten muut ikään kuin nämä tärkeimmät käsitteet, niin gnosis on yksi tärkeä tulee tuolta kreikasta, joka tarkoittaa tämmöistä tietoa tai ymmärrystä, joka on siis luonteeltaan tämmöistä syvemmän tason tietämystä tai ymmärrystä, joka perustuu johonkin ehkä enemmän hengelliseen tietoon. Ja tämä voi esimerkiksi syntyä henkilökohtaisen heräämisen tai tietoisuuden laajenemisen kautta ja ei ole saatavilla eksoteerisista julkisista opetuksista. Tämän sitten vastavoimana on tämmöinen enemmän propositionaalinen tieto, eli niin kuin aistivälitteinen tieto, joka perustuu loogisiin päättelyketjuihin ja voidaan ilmaista selkeinä väittäminä tai lauseina. Ja tosiaan toinen perinteisempi tietämisen muoto, joka liittyy usein tiedon objektiivisuuteen ja analyyttiseen ajatteluun. Logoksesta oli aikaisemminkin jo puhetta, mutta tosiaan kreikasta tämäkin sana tulee, eli merkitsee syytä, mikä on kaiken ja ikään kuin maailmankaikkeuden järki, eli Platonille, kun tämä Platonin käyttämä sana on hyvin paljon ja myös Hanegraaff tähän viittaa, niin se tosiaan tarkoittaa sanoja, joissa kirjaimet resonoivat myös tietyillä taajuuksilla, eli se on enemmän kuin ikään kuin ne kirjaimet, joilla on kirjoitettu kirjoitusasu, vaan se on myöskin ikään kuin kirjaimet kantavat tämmöisiä syvempiä merkityksiä. Nous, eli nous tarkoittaa sitten tällaista mieltä tai ajattelua. Hanegraaff käyttää termiä kuvaamaan korkeampaa ajattelua tai henkistä ymmärrystä, joka voi ylittää tavallisen järjen. Ja
Tämä voi liittyä mystisiin kokemuksiin ja tämmöiseen syvempään tietoon. Nous on yhtä kuin totuus ja siis näin ollen Hanegraaffin mukaan valo. Eli Hanegraaffin mukaan kaikki muu paitsi valo, totuuden valo on ikään kuin illuusiota. Noetic-sanalla taas viitataan ihmisen koko ikään kuin potentiaalin saada tietoa tästä universaalista valosta. Mutta kirjallisuudessa tai englanninkielessä on usein käännetty hieman harhaanjohtavasti pelkäksi älykkyydeksi. No, seuraava tärkeä termi on sitten embodiment, eli ilmentäminen tai ilmentyminen. Ja tässä nyt viittaa tuonne Diotiman ja Sokrateen välillä käytyyn dialogiin, johon Hanegraaff itsekin viittaa. Ja hänen analyysinsä mukaan tämä ilmentyminen tarkoittaa sitä, että toisin kuin gnostilaisten mukaan se sielun tehtävä on paeta takaisin siitä kehosta takaisin sinne sielulliseen olomuotoon, niin Hanegraaffin mukaan todellisuudessa se on tavallaan niin päinvastoin, eli tarkoitus ilmentää niitä hyvän ideoita maailmassa. Eli luoda ikään kuin ne auringon hyvät ideat ja kaikki tämmöiset abstraktit, oikeudenmukaisuus ja hyvyys ja kauneus tänne maailmaan. Ja tietoisuuden taso taas liittyy tähän tavallaan Hanegraaffin näkemykseen siitä, että kosminen tietoisuus tai sielu kantaa kosmista tietoisuutta ikään kuin ennen kuin syntyy jossain ajassa ja paikassa ihmisessä. Ja tällöin kun ikään kuin sielu kehollistuu, niin tavallaan tietoisuuden taso laskee tähän aikaan ja paikkaan. Ja hänen mukaansa tosiaan se ihmisen tehtävä on sitten päästä takaisin siihen sielun tilaan, mikä oli se alkuperäinen tila. Ja tätä hän nimittää kosmiseksi tietoisuudeksi. Seuraavalla slaidilla sitten näette tällaisia erilaisia termejä ja määritteitä. 12 pimeyden voimaa ja 10 jumalallista energiaa ja valoa. No, tässä nyt käytännössä kuvataan tämmöistä sielullista niin kuin uudelleen syntymää, eli rebirth. Hanegraaff kuvaa tässä tärkeimmässä teoksessaan Hermetic Spirituality, tällaisen tietynlaisen sielullisen puhdistusprosessin eli eksorsismin suorittamista oppilaalleen. Eli tämä hermeettinen uudelleen syntyminen tarkoittaa sitä, että 12 negatiivista voimaa tai demonia karkoitetaan kehosta 10 valovoiman avulla. Tämä puhdistusprosessi vapauttaa negatiivisista tunteista ja intohimoista. Tässä prosessissa oppilaan keho puhdistuu ja uusi hengellinen keho, johon liittyy kosminen tietoisuus, muodostuu. Ja tämän oppilaan tietoisuus muuttuu tällaiseksi kosmiseksi ja hän jakaa Jumalan kuvitellun universumin kanssa. Voimakkaan mielikuvituksen avulla Jumala on luonut kaiken ja jokainen yksilö on osa tätä Jumalan mielikuvitusta. Eli muistatte sen ensimmäisen lauseen, tai oli ensimmäisten joukossa, kun kuvasin Hanegraaffin ajatusta siitä, että once the soul has entered the body, it's corrupted by pain and pleasure, niin nämä ikään kuin negatiiviset entiteetit on kuvattu täällä vasemmalla puolella. Ja sieltä löytyy tällaisia käsitteitä tai
ominaisuuksia esimerkiksi kuin tietämättömyys, surullisuus, kärsimättömyys, himo, epäoikeudenmukaisuus, ahneus, epärehellisyys, kateus, petos, viha, piittaamattomuus ja pahuus. Ja tuolla oikealla puolella sitten ovat nämä 10 ikään kuin valon lähdettä, jotka vastaavat näitä 12 pimeyden lähdettä, eli niillä on tavallaan tarkoitus korvata sitten nämä negatiiviset entiteetit. Täällä oikealla puolella näkyy tietoisuus valosta, ilo tietoisuuden löytymisestä, itsehillintä, kestävyys, oikeudenmukaisuus, anteliaisuus ja totuus. Hanegraaffin mukaan, kun täältä negatiivisesta osiosta niin on jäljellä nämä 5 viimeistä, niin sit siinä vaiheessa tämä ihmisen uudelleen syntyminen voi ikään kuin tulla todeksi. Eli täällä oikealla puolella sitten light ja God ovat sitten ne, jotka astuvat näiden 5 viimeisen negatiivisen ikään kuin demonin tilalle. Ja nyt varmaan ehkä saatte kiinni sen, että tämä 10 jumalallista energiavaloa, niin tämähän on itse asiassa kuvaa tätä hermeettistä spiritualistista maailmankuvaa. Eli 7 ensimmäistä valonlähdettä kuvaavat näitä niin kuin planeettoja, mitä siellä tässä niin kuin alemmalla tietoisuuden tasolla jokainen voi ikään kuin saavuttaa. Ja sitten nämä 8–10, niin nämä olivat siellä kosmisemmassa tilassa, jossa taas aikaa ja paikkaa ei ole. Eli nämä tavallaan vastaavat, tämä ihmisen sielullinen kehitys vastaa taas tätä hermettistä maailmankuvaa, eli käyvät sellaisen ikään kuin prosessin, jonka ihminen käy sitten omassa itsessään, kun hänen tietoisuus muuttuu. No, sitten vähän tällaista vertailevaa tutkimusta, eli Bergsonin ja Hanegraaffin heidän ajattelunsa ikään kuin yhtäläisyyksiä. Eli molemmilla hyvin selkeästi näkyy tämä tietoisuuden taso, tyyppinen ajattelu, joka määrittää sen, eli tietoisuuden tason maailmasta määrittää sen, mitä voidaan tietää. Hanegraaff käytti tätä gnosis-termiä, joka käsittääkseni Bergsonilla vastaa intuitiotermiä, tai hyvin vastaava ikään kuin tietämisen muoto. Eli tämmöistä korkeampaa insight ikään kuin näkemystä, kokemusta. Mitä taas Hanegraaffille tämä propositionaalinen tieto ikään kuin tarkoitti, niin tämä taas vastaa Bergsonin käsitystä siitä, miten äly toimii ikään kuin maailmassa. Tai äly toimii ikään kuin tiedon lähteenä. Hanegraaffin käsite nous, eli tämä valo tai se aurinko siinä, jos palautetaan mieleen hermettinen maailmankuva, vastaa sitten Bergsonilla ihan todellisuustermiä, mikä on se todellisuuden luonne. No, molemmilla voidaan nähdä tällaisia yhtäläisiä ikään kuin ajatuksia, eli tosiaan kuten sanoin, niin sisäisten kokemusten arvostaminen on molemmilla korkealla niin kuin, tavallaan arvoasteikolla. Molemmilla ajattelijoilla matalampi tietoisuuden taso kytkeytyy tähän älyyn ja propositionaaliseen tietoon turvautuvaan ymmärrykseen. Korkeampi tietoisuuden taso tai kosminen tietoisuus taas tarkoittaa tällaista oivaltavaa ymmärrystä todellisuuden luonteesta, joka on pohjimmiltaan valoa ja siis tällainen monistinen. Sitten ollaankin jo yhteenvedossa. Eli
Bergsonin intuitio oli tämä sisäinen näkemys, joka on yhteydessä kosmiseen tietoisuuteen ja lähteeseen. Intuitio perustuu kokemukselliseen tietoon ja luonteeltaan tämmöistä välitöntä. Älyllä ei voida tavoittaa todellisuuden luonnetta, vaan ainoastaan kuvata sitä. Kun saavutetaan yhteys lähteeseen, auringonvaloisuuden näkemys valaa myös ihmisen näkemään itsessään tämän saman jumaluuden. Hanegraaffin mukaanhan tämä tämmöinen sisäinen työ, eksorsismi, voi pelastaa ihmisen jo omana ikään kuin elinaikanaan, kun hän ymmärtää, että se sama todellisuuden luonne löytyy hänestä itsestään. Eli toisin sanoen gnosis on tämmöistä valaistunutta tietoa maailmasta, josta varjot ovat hävinneet, kun palautetaan mieleen Platonin luola-esimerkki. Molemmilla ajattelijoilla on yhteistä se, että kuolemaa ei ikään kuin ole siinä mielessä, miten mieli sen luo, on vain tämmöistä jatkuvaa muutosta ja tulemista joksikin becoming, joka tekeytyy sitten keston kokemuksessa ja ajassa tämmöisenä dynaamisena prosessina. No, tähän voisin lopetella näihin sanoihin, eli Hanegraaff on sanonut näin, että allow yourself to grow larger until you are equal to him who is immeasurable, outlive all that is corporeal, transcend all time and become the I am, then you will understand Noesis God. Eli hän sanoo tässä sillä tavalla, että ihmisen pitäisi ikään kuin kasvattaa itseensä Jumalan kaltaiseksi ja sitten hän voisi ymmärtää Jumalaa ja silloin hän ymmärtää myös itseään paremmin. Kirjallisuutena on sitten Bergsonin tuotantoa, Hanegraaffilta tuotantoa ja myöskin luentomateriaalia. Ja kiitoksia.